Tervetuloa seuraamaan Ryssien Keila-turnausta Uuden-Seelannin kauniisiin kevätmaisemiin. Täällä on pieni haastattelu. Paroni Johan von Kolehmainen saapuu haastattelumme. Juhan, pelin on ollut tänään kohtalaisen hevon perseestä. Millä meidän 9 reijälle? Kiitos. Onko vaimollainen iso perse? Strategiset mitat on. Joo, kiitos. Onnea. Lyöks mä nyt? Lyö. Jahas! Ja sieltä tuleekin Okkonen von Keisari. Jahas von... miten on? Joo, tuossa 14 raadalla rupesi suonta vetää jalassa ja sitten tuli semmonen kumma tunne. Ihan niinku mä oisin ollut täällä ennenkin. Niin se nyt vähän jää kalvaamaan tässä. Hyvä! Miten muuten, noin muuten? No, ei tässä mitään, on koko kesä vedetty ankaraa reeniä ja... Joo! Kiitos Bon. Okkonen. Keisari. Ole hyvä, joo, kiitos. Ryssien pöytätennisturnaus viimeiseltä päätöksin tältä Uudesta-Seelannista ja voittajamme on selvillä. Paroni Johan von Kolehmainen. Onko voittaja helppoa hymyillä? On. Teidän suuri isoisänne on kuulemma kova uimari. Miltä se tuntuu? Tuntuu. Joo. Oliko tämänpäiväinen 284 ja teidän mielestänne hyvä tulos? Strategisesti ottaen tätä lähdettiin hakemaan. Joo. Teidän mailanne on muuten Pirkka. Hyvä Pirkka. Joo. Kiitos ja takaisin Suomeen. Kiitos. Äitille. Joo. Häviä.